Jori Hulkkonen, tervetuloa. Soitat muuallakin kuin Sound Explosion bändissä, missä kaikessa? No joo, Jukan kanssa, Sound Explosion bändin kanssa, ja Puppa J ja Raappanen. Me ollaan tässä keväällä tehty rundia aktiivisesti. Sitten lastenmusabändi Paukkumaissi. No tää on mun pääkitara. Joo, näin voisi sanoa, että mä käytän muutamaa eri soitinta, mutta tää on pääkitara. Tää on kotimaista käsityötä, custom kitara. Tää on tuolla Anders Liljeströmin pajalla tehty. Tää on itse asiassa Taneli Koiviston käsiala, tää on Evolver. Malli, jota itse asiassa pikkasen on bodia vähän venytetty. Kovera Koppanen, 6 koppa tässä ja tai kansi tässä näin ja ruusupuuta kaula. Ja tää on itse asiassa ihan omien toiveiden mukaan sitten tehty lollari humbuckerit ja lyhyt skaala tässä näin vertautuu Les Paulin kaulaan. Oliko Bixby Vibrake heti mukana? Se ei ollut standardiasetuksena tässä näin, että se olisi oma toive. Että kyllä se on ihan hyvä olla tuommoinen vatkaen tuossa noin mukana. Mulla on täällä GTL Asatti, sopii hyvin näihin reggae-hommiin myös. Tässä on yksikelaiset mikit, tehokkaat sellaiset, että tästä saa aika semmoista repivää ja raastavaa soundia, hyvää yläpäätä, joskin myös hyvä botne löytyy. Että aika hyvä tämmöinen yleismyyrä tää. No nyt tässä on 12 hiotut kielet, tässä on aika pyöreät tumma soundi, kun taas tuossa on sitten kympin setti, että tuo menee enemmän tuommoisiin niin kuin soololiikkeihin ja lirutuksiin. Tämä on sitten vähän jykevämpi, että tätä saa niin kuin ihan kunnolla ottaa kiinni. Ja toi on taas se, että jos sama tatsi käyttää tuossa, niin siinä kielet lähtee kyllä helposti liikkeelle. Signaali menee ihan ensimmäiseksi tonne koorukseen. Yleensä se menee ihan viimeisenä sinne, mutta nyt tämä boardin pianuus vähän määritteli sitä, että mä jouduin tuossa vähän rukkaamaan sitä, että se kulkee sinne, mutta sen jälkeen se kulkee tuosta tuonne viritin mittariin, missä sitten on tämä ensimmäinen kytki. Tähän on rakennettu tämmöinen loopperisysteemi, että kaikki signaali, niin se kulkee tämän läpi. Eli käytännössä tuosta niin kuin näkee, että mullahan palaa valo kaikissa noissa efekteissä ja ne kytkeytyy päälle sit sitä mukaan, mitä mä painan tässä. Et nyt mulla tulee signaali, jos mä pistän virittimen päälle, niin se leikkautuu kokonaan pois se signaali. Et siitä mukaan, sit, mitä mä painan täältä, niin, niin sieltä. Silloin kun se ei ole painettu potikka pohjaan, niin se signaali kulkee suoraan. Et se on tuommoinen bypassi. Ja mitä oikeastaan tuohon reggae-juttuun ja reggae-soundiin tulee, niin se ei hirveästi niin kuin efektejä kaipaa. Et se on peruselementti, mikä siellä kitarassa on, niin se on kyllä se skänkki. Se on se takapotku, joka on niin kuin vuodattaa esimerkki tästä. Sitä reverbi tulee vahvistimesta, että sitä voi säätää sen mukaan. Mulla on tässä näin ihan vahvistimen peruspoliin, joka on nyt ihan kuivana. Ja nyt on tälleen näin, että skänkissä on olennaista, niin on oikeastaan käsien yhteistyö. Saat sen pituuden, saat sen niin kuin lyhyyden siitä. Eli mitäs kaikkea sulla tuossa on? Siinä on overdrive. Joo, no mulla on tuossa tuommoinen Blues Pro säröpedaali, missä on myös fuzz-ominaisuus. Mulla on tuossa Mad Professorin Forest Green kompura, mulla on Strumonin dilsa tuossa noin, sitten mulla on Mad Professorin autovahi, sitten mulla on toi oktaaveri tuossa, mikä itse asiassa tällä hetkellä se on Raappana-setissä käytössä, mutta tässä Jukka-setissä ei ole käytössä. Okay. Ja sitten itse mielenkiintoinen on tämä mainitsemasi koorus, ja tähän on ihan vintage-kamaa. Joo, toi on vintage-kamaa, toi on oikeastaan paras omaa korvaan, mitä on saatavilla. Toi on Rolandin jazz-kooruksen koorus, mikä on tässä nyt sitten tämmöisessä niin kuin laatikkomuodossa. Toi on ihan tuommoinen alkuperäinen laatikko, ja se on ihan niin kuin. Mutta uskallat kuljettaa mukana? Ilman muuta, ne on tehty soitettaviksi ja käytettäviksi. Otan nyt esimerkkinä itse asiassa, mistä mä oon itse dikkaillut vähän niin kuin vapaa-aikana ja mulla on vähän projekteja, niin mä tykkään tuommoisesta sukustyylisestä kitaroinnista ja siinä toi koorus on usein esillä. Eli mennään vaikka tuosta noin. Itse asiassa mikä on itse asiassa hauska ton kanssa, niin on leikki laittaa lisäksi vielä tuo kaiku tuohon, että voidaan niinku. Kuin.
Mites esimerkiksi, jos sulla on soolopaikka, niin onko sulla joku soolosettaus tässä? Mulla on tässä niin oikeastaan voisi sanoa, että tälleen niin polku parina mulla on tuossa noin. Mä vähän boostaan signaalia tuolla Blues Proon overdrivella, eli se on tuossa noin. Et parinahan mulle on silleen, että jos tarvii käyttää vahia ja overdrivea samaan aikaan, ne on vierekkäin. Ja vastaavasti tuolta löytyy sitten toi delay ja sitten toi overdrive, niin löytyy tosta noin. Tuolta noin. Sä et varmaan hirveästi säröä niin kuin särönä. En mä hirveästi käytä. Se on ollut itse asiassa ihan niin kuin tuntuu, että alusta asti kun alkanut soittaa, niin mä en ole jotenkin kokenut sitä omaksi hommakseni. Et jossain soolosloteessa niin snadisti käytä mausteena. Et sama itse asiassa vähän tuossa niin kuin tulee sitten niin kuin omaa vahvistin valintaa, mikä meikäläisellä on. Niin mulla on täällä Fenderin Twin Reverb, ja tää on ihan originaali 1965 vuosimalli. Helvetin tehokas. Se, mikä tuossa niin kun nimenomaan tässä Twinissä on ominaista, ja itse asiassa mun omaa soundia ja soundiajattelu on se, että se on aika kliini vahvistin, että sitä ei saa ruvelle oikeastaan niin kun, tämmöisissä normaalikeikkaolosuhteissa. Volan pitäisi mennä jonnekin 5-6 paikkeille siitä yli ennen kuin sitä pystyy alkaa. Et siinä on tosi paljon nimenomaan headroomia sitten, että sitä ei oikein saa kränkattu. Vibraattokanavaan huomaa, että menee letku tässä vaiheessa. Joo, kyllä menee. Se on oikeastaan aina mennyt siihen, että yksi aika olennainen osa mun soittoja soundia on reverbin käyttö. Myös sitten tuossa toi Dilsan käyttö, että sitä mä käytän aika paljon. Että soundia vähän levitän tuolla. Koska tämmönen ominaisuus tässä Strubodissa on toi, että sen saa feedbackia antamaan ja kiertämään aika napin painamuksella. Kun Jukka-poika lähtee autiolle saarelle keikalle, niin mitä tästä lähtee mukaan? No ei mitään. Strymoni on oikeastaan se, että jos mun pitää joku valita mukaan, niin kyllä se toi Strymoni. Toi kitara? Tää kitara kyllä. Tää on itse asiassa täytyy sanoa, että on vielä vaimolta häälahjaksi saatu, ettei ellen maininnut sitä aikaisemmin. Itse asiassa taisin mainitakin.